pörheissä juoksee semmosia kuin Navi, Pörri, Kuiju. Jes, en tiedä menikö oikein, ja Anni. Jeps, näin se menee. Ja maali on valmiina. Ei muuta kuin koira liikkeelle. Ja nyt on varmaa ajoa ja katsotaan miten kellot sitten pysähtyy. 9.40. Ja koira oli nimeltään Navi. Sitten Pörri valmistautuu. Hyvä. Ja täällä on maali valmiina, ei muuta kuin sitten vaan kello käyntiin ja katsotaan Pörrin aikaa. Pörri on varma ajaja semmoseen aikaan kuin 8.46. Ja Pörri oli äsken ja Kuiju seuraavaksi ja Anni on sitten viimeinen. Ja sitten on näitä ei täysin toivottomia. Sitten on toivottomat. Ja Winfin Girls. Jeps. Ja nyt semmoseen aikaan päästiin kuin tiukka suoritus 8.21, joka oli tähän joukkueen sitten paras aika tähän kohtaan. Ja sitten on Anni tulossa. Ja Anni tulee tiukkaa ajoa. Katsokaa tota menoa. Ja sitten Viehäisenkin. Noin. Ai vähän varovaisesti, mutta ei se mitään. 7.56 oli nopea aika.